Wink. Eli tämä on meillä harjoituskappaleena nyt näissä filleissä ja peukkalaotteissa. Jimi Hendrixin klassikko kappale. Ja tässä on kolme säkeistöä nyt tässä meidän harjoitusversiossa. Ja ensimmäisessä mä soitin ihan perussoinut. Ja ihan semmoisen simppelin peruskompin, melko vapaa muotoisen. Ihan täysillä barreotteilla, niin ihan hyvä treenata nekin aluksi sinne. Ja sitten siellä oli kaksi säkeistöä, missä mä tein erilaisia fillejä. Tämä on tietenkin nyt hankalaa komppausta, kun kukaan ei laula eikä soita sooloa siinä, että se jäi nyt kuvitteelliseksi sinne, mutta yritin tuoda näitä aiemmin käytyjä filliasioita esiin näissä. Eli se oli nyt improvisaatiota. En pysty muistamaan tarkalleen, mitä tein. Että mulla on nämä laatikot ja niihin ne fillit ja niillä sitten improvisoi fillauskomppia. Mutta tässä voisi vielä kerrata nyt tämän sointurakenteen mukaisesti, mitä luulen tehneeni, mitä muistaisin tehneeni siellä, mitkä on käteviä juttuja. Ja nyt mä poljen tämmöisen Jimi Hendrix Univibe-efektipedaalin päälle, mistä tulee tämmöinen soundi tähän. Ja tosiaan kappale lähtee E-mollilla. Eli mä soitin tästä 7-välin E-mollin. Siellä tein jotakin pientä. Ehkä tommosen. Sitten mentiin G-duuriin. Ja siellä saattoi tulla tommosenhan Jimikin soittaa muistaakseni levyllä. Sitten oli A-molli. Tässä on tyypillisiä. E-molli. Otetaankin se täältä 12. Nyt ei tee mieli, kun on niin mukavasti soitoi vahva E-kieli. Ei tee mieli tuhota asiaa tällä, vaan riittää nyt soinnuksi toi. Sitten sieltä tulee B-molli. Ja Jimi soittaa levyllä muistaakseni tämmöisen legendaarisen fillin. Sen varastin mukaan. PP-duurin kautta A-molli. G-ssä taas. F. Ja C-ssä tehtiin tätä terssikäännös asiaa ja samoin kuin D-ssä. Ja näillä tältä pohjalta mä sitten improvisoin ja suosittelen nyt sitä sinunkin harjoittelemaan siellä, että hakee niitä, katsoo sen sointukierron läpi ja tälleen ekalla ilman säästystä taustaa nuuslailee, hakee ne kivat fillikuviot ja sitten lähtee säästystaustan kanssa koittamaan fillailla improvisoiden näitä. Tai saa jopa suunnitella valmiiksi hyvää improvisointiharjoittelemista, että lainausmerkeissä säveltää itselleen semmoisen kartan, minkä pohjalta lähtee fillailemaan. Ja siihen voi jättää sitten vähän pelivaraa improvisoinnillekin, että kaikki ei ole ennalta suunniteltua, mutta improvisoinnille näissä puitteissa, että käytetään näitä fillausideoita. Tähän tapaa. Tokihan se kannattaa tutkailla myös, miten Jimi Hendrix on soittanut Little Wingin ja yrittää sieltä transkriboida ja varastaa ideoita ja katsoa, tunnistaako sieltä näitä tyypillisiä sointufilli-ideoita.